Moikka moi, Vepope tässä. Haluan näyttää yhden siistin uutuuden PowerPointista, jota hyvin harva tietää. Uusimmassa PowerPointissa voit nimittäin piirtää ja sitten esityksen aikana toistaa tämän piirroksen niin, että se näyttää kuin sitä piirrettäisiin reaaliaikaisesti. Katsotaan. Suuntaa ensin Draw, eli piirrä välilehdellä. Täältä voit valita erilaisia piirtotyökaluita. Valitsemme täältä yhden ja sen jälkeen piirrämme sillä, mitä haluamme. Näitä voi piirtää hiirellä, tässä tapauksessa itse käytän kosketusnäyttöä. Piirros ei vaadi olla sen ihmeellisempi kuin mitä omalla jäljellä tietysti saat. Kas näin. Kun olet piirtänyt, valitse sitten Select eli valintotyökalu ja napsauta sillä tekemään se piirrosta valitaksesi se. Kun piirros nimittäin on valittu, voit tehdä yhden todella hauskan toiminnon. Suuntaa Animations eli animaatiot välilehdelle ja voit täältä valita Replay ja Rewind animaatioita. Replay valitsee sellaisen animaation, missä tämä piirretään ruudulle siinä järjestyksessä, kun sen teit, ja Rewind vastaavasti takaperin pyyhkii sen pois, mitä ruudulla on. Valitsen tähän nyt esimerkiksi Replay-animaation. Esityksen aikana tämä näyttäisi tietysti siltä, että kun animaatio laukaistaan, piirretään, mitä piirsinkään tähän. Ja tällä on erittäin paljon potentiaalia tehdä todella hauskoja visualisointeja esityksiisi. Kokeile tätä temppua. Piirrä siis Draw-välilehdellä ja sitten käytä Animations-välilehdeltä piirrokseesi tätä Replay- tai Rewind-efektiä ja saat varsin hauskaa jälkeä aikaiseksi. Vepope kiittää ja kuittaa.